Finlandia, Finlandia. Sinne taas matkalla oli Iivana, kun Molotoffi lupasi on kaikki haroshi. Huomenna jo Helsingissä syödään maroshi. Oppitunti. Urokshestoi. Osa A. Tarvitsetko apua? Voi, se olisi paikallaan. Keittiössä on aina paljon touhua. Mitä minä voisin tehdä? Astiat pitää pestä. Minä pesen astiat, sopiiko? Sopii kyllä. Yhdessä teemme kaiken nopeasti. Osa B. Kesälomalla kokoonnumme kaikki kotiimme. Asunnossa on silloin aadasta, meluisaa ja hauskaa. Vladimir ja Svetlana tulevat perheineen. Äiti on hyvin iloinen siitä. Silloin on aina paljon muistelemista. Muistelemme lapsuuttamme, kouluvuosia ja nuoruuttamme. Se on aina mukavaa. Kuten ennenkin, kokoonnumme keittiöön. Keittiössä syömme aamiaista, päivällistä ja illallista. Keittiössä saamme tietää myös kaikki perheen uutiset. Laskemme leikkiä, nauramme ja kerromme hauskoja juttuja ja tapauksia elämästämme. Zadanie 2. Asunnossa on ahdasta. Asunnossa ei ole ahdasta. Asunnossa on meluisaa. Asunnossa on hauskaa. Asunnossa on hiljaista. Asunnossa on puhdasta. Asunnossa on likaista. Asunnossa on viileä. Zadanie 3. Kokoonnumme keittiöön. Mekin kokoonnumme keittiöön. Kokoonnumme työhuoneeseen. Kokoonnumme vierashuoneeseen. Kokoonnumme ruokailuhuoneeseen. Kokoonnumme lastenhuoneeseen. Kokoonnumme saliin. Zadanie 4. Syöttekö aamiaista keittiössä? Kyllä, syömme aamiaista keittiössä. Syöttekö päivällistä keittiössä? Syöttekö illallista keittiössä? Syöttekö aamiaista ruokailuhuoneessa? Syöttekö päivällistä kotona? Syöttekö illallista ruokalassa? Syöttekö päivällistä ravintolassa? Zadanie 5. Muisteletko usein lapsuuttasi? Kyllä, muistelen usein lapsuuttani. Muisteletko usein kouluvuosiasi? Muisteletko usein nuoruuttasi? Muisteletko usein kesälomaasi? Muisteletko usein kotiasi? Muisteletko usein opiskeluvuosiasi? Muisteletko usein kotikaupunkiasi? Zadanie 6. Olen iloinen, että... Olen iloinen, että kokoonnumme kaikki kotiimme. Minäkin olen iloinen siitä. Olen iloinen, että Vladimir tulee perheineen. Olen iloinen, että Svetlana tulee perheineen. Olen iloinen, että silloin on paljon muistelemista. Olen iloinen, että muistelemme kouluvuosiamme. Olen iloinen, että muistelemme nuoruuttamme. Osa C. Keittiö on todellakin erikoinen paikka Ivanovien kodissa. Siellä he sekä syövät aamiaista, päivällistä ja illallista, että pitävät perheneuvotteluja. Siellä he saavat tietää kaikki perheen uutiset. Keittiössä he, kuten ennenkin, kertovat hauskoja juttuja ja tapauksia elämästään. Miksi juuri siellä? Ei ole helppoa vastata tähän kysymykseen. Ehkä siksi, että pieninä lapset olivat usein äidin vieressä, kun äiti laittoi ruokaa. Lapset kasvoivat ja tottuivat auttamaan äitiä. Toinen pesi astioita, toinen kattoi pöytää tai kuori kasviksia. Äiti keskusteli lasten kanssa usein ja kohteli heitä kuin vertaisiaan. Zadanie 2. Hän ei syö aamiaista keittiössä. Minäkään en syö aamiaista keittiössä.
Hän ei syö päivällistä keittiössä. Hän ei syö illallista kotona. Hän ei syö aamiaista ruokalassa. Hän ei syö päivällistä kotona. Hän ei syö illallista ravintolassa. Zadanie 3. Autatko sinä äitiä? Kyllä. Minä autan äitiä. Laitatko sinä ruokaa? Pesetkö sinä astioita? Katotko sinä pöytää? Kuoritko sinä kasviksia? Keitätkö sinä kahvia? Zadanie 4. Onko keittiö erikoinen paikka Ivanovien kodissa? Pitävätkö he keittiössä perheneuvotteluja? Syövätkö he aamiaista, päivällistä ja illallista keittiössä? Olivatko lapset pieninä äidin vieressä keittiössä? Auttoivatko lapset äitiä? Keskusteliko äiti lasten kanssa usein? Kohteliko äiti lapsia kuin vertaisiaan? Zadanie 5. Sain tietää, että keittiö on erikoinen paikka Ivanovien kodissa. Minäkin sain tietää, että keittiö on erikoinen paikka Ivanovien kodissa. Sain tietää, että keittiössä he pitävät perheneuvotteluja. Sain tietää, että keittiössä he kertovat hauskoja juttuja. Sain tietää, että pieninä lapset olivat usein äidin vieressä keittiössä. Sain tietää, että lapset tottuivat auttamaan äitiä. Sain tietää, että äiti keskusteli usein lasten kanssa. Sain tietää, että äiti kohteli lapsia kuin vertaisiaan. Osa D. Keneltä sait kirjeen? Sain kirjeen Aleksandrilta. Sain kirjeen Marinalta. Sain kirjeen Pekalta. Sain kirjeen Liisalta. 7. oppitunti. Урок 7. Osa A. Kyllä on hyvää piirakkaa. Se on laitettu miniäni ohjeen mukaan. Muuten, millaiset välit sinulla on miniäsi kanssa? Oikein hyvät. Samoin vävyni kanssa. Perhe on kasvanut ja huolet ovat lisääntyneet. Sinä olet väsynyt varmaan. Älä puhukaan. Mutta tällainen väsymys ei masenna. Ja lapset auttavat minua paljon. Se on mainiota. Osa B. Nimeni on Maria Petrovna. Tunnette jo nuoremman poikani. Minulla on vielä 2 lasta. Vanhempi poikani Vladimir ja tyttäreni Svetlana asuvat erikseen. Kerran vuodessa he tulevat perheineen Moskovaan. Kuten ennenkin, minä puuhailen keittiössä ja laitan ruokaa suurelle perheelle. Tiedätte itsekin, että perheeni on kasvanut. Nyt siinä on myös vävy, miniä ja 3 lastenlasta. Minä väsyn tietysti. Se on sanomattakin selvää. Mutta tällainen väsymys ei masenna. Vain äiti ymmärtää sen. Zadanie 2. Nimeni on Maria. Hänenkin nimensä on Maria. Nimeni on Aleksandr. Nimeni on Svetlana. Nimeni on Vladimir. Nimeni on Tatjana. Nimeni on Viktor. Nimeni on Andrei. Zadanie 3. En tiedä. Onko hänen nimensä Aleksandr? En tiedä, onko hänen nimensä Aleksandr. Onko hänen nimensä Vladimir? Onko hänen nimensä Svetlana? Onko hänen nimensä Sergei? Onko hänen nimensä Anna? Onko hänen nimensä Maria? Zadanie 4. Meillä on 1 lapsi. Entä teillä? Meilläkin on 1 lapsi. Meillä on 2 lasta.
Entä teillä? Meillä on 3 lasta. Entä teillä? Meillä on 4 lasta. Entä teillä? Meillä on 5 lasta. Entä teillä? Meillä on 6 lasta. Entä teillä? Задание 5. Tunnetko sinä hänen äitinsä? Kyllä, minä tunnen hänen äitinsä. Tunnetko sinä hänen isänsä? Tunnetko sinä hänen veljensä? Tunnetko sinä hänen sisarensa? Tunnetko sinä hänen poikansa? Tunnetko sinä hänen tyttärensä? Tunnetko sinä hänen vävynsä? Tunnetko sinä hänen miniänsä? Osa C. Kun koko perhe kokoontuu yhteen, Maria Petrovna tuntee itsensä muutamaa vuotta nuoremmaksi. Silloin asunnossa on lasten iloista melskettä. Lapset auttavat aikuisia. Jokaisella on oma tehtävänsä. Maria Petrovna valmistaa aamiasta yhdessä miniänsä kanssa. Lapset kattavat pöydän ja pesevät vuorotellen astiat. Illalla Maria Petrovna leipoo piirakoita. Lapset auttavat häntä mielellään, mutta vielä suuremmalla nautinnolla he maistelevat piirakoita. Mummo on heidän mielestään ihan taikuri. Задание 2. Mielestäni. Tunteeko äiti itsensä nuoremmaksi, kun koko perhe kokoontuu yhteen? Mielestäni tuntee. Onko silloin asunnossa lasten iloista melskettä? Auttavatko Ivanovien lapset aikuisia? Onko jokaisella lapsella oma tehtävänsä? Leipooko äiti illalla piirakoita? Kattavatko lapset pöydän? Pesevätkö lapset astiat? Maistelevatko lapset mielellään piirakoita? Osa D. Kenelle ostat lahjaa? Ostan lahjaa Aleksanterille. Ostan lahjaa Marinalle. Ostan lahjaa Pekalle. Ostan lahjaa Liisalle. 8. oppitunti. Urok vasmoi. Osa A. Mitä on tapahtunut? Miksi sinä itket? Mummo, auto menee rikki. Älä itke. Rauhoitu nyt. Korjaamme sen heti. Miten me korjaamme sen? Se on helppoa. Otetaan jokin työkalu ja korjataan. Mikä työkalu? Vaikkapa sakset. Osa B. Kun lastenlapseni ovat kaikki yhdessä, asuntomme on silloin kuin lasten tarha konsanaan. Minä haen vanhoja leluja. Vielä minun lapsenikin leikkivät niillä. Nyt he ovat jo itse isiä ja äitejä. Mutta hekin muistelevat mielellään lapsuuttaan ja kertovat lapsilleen mielileluistaan. Vladimirille ja Svetlanalle se on palaamista lapsuuteen. Lasten lapsille se on kokonaan uusi maailma. Tämä toistuu joka vuosi. Ilmanko sanotaan, että parhaita leluja ovat unohdetut lelut. Lasten täytyy leikkiä. Leikki on paras kasvattaja. Задание 2. Onko lapsella paljon leluja? Kyllä, lapsella on paljon leluja. Onko lasten lapsilla paljon leluja? Onko tytöllä paljon leluja? Onko pojalla paljon leluja? Onko pikkuveljellä paljon leluja? Onko pikkusiskolla paljon leluja? Onko huoneessa paljon leluja? Onko lastentarhassa paljon leluja? Задание 3. Tyttö leikkii nukella. Minäkin leikin nukella. Poika leikkii pallolla.
Veli leikkii puuhevosella. Sisko leikkii nallella. Tanja leikkii nukkekodilla. Andrei leikkii nallipyssyllä. Anna leikkii kotia. Niina leikkii koulua. Задание 4. Täytyykö lasten leikkiä? Lasten täytyy leikkiä. Täytyykö mummun hakea leluja? Täytyykö tytön leikkiä nukella? Täytyykö heidän muistaa lapsuuttaan? Täytyykö äidin kertoa satuja? Täytyykö lasten osata satuja? Задание 5. Minun täytyy mennä. Minunkin täytyy mennä. Minun täytyy tulla. Minun täytyy kertoa. Minun täytyy leikkiä. Minun täytyy sanoa. Minun täytyy tietää. Minun täytyy leipoa. Задание 6. Voin kuvitella. Voitko kuvitella, että asunto on silloin kuin lastentarha? Voin kuvitella, että asunto on silloin kuin lastentarha. Voitko kuvitella, että tänään he ovat itse isiä ja äitejä? Voitko kuvitella, että he muistelevat mielellään lapsuuttaan? Voitko kuvitella, että se on heille palaamista lapsuuteen? Voitko kuvitella, että tämä toistuu joka vuosi? Voitko kuvitella, että unohdetut lelut ovat parhaita leluja? Voitko kuvitella, että leikki on paras kasvattaja? Osa C. Myöntäkää, että Maria Petrovna on oikeassa. Leikki on todellakin lasten paras kasvattaja. Leikin kautta muovautuvat sellaiset ominaisuudet kuin hyväntahtoisuus, tiedonhalu, älykkyys ja mielikuvitus. Leikki kehittää lapsen kykyä ja muovaa hänen luonnettaan. Millainen lapsi on leikissä, sellainen hänestä tulee myöhemmin työssäkin. Leikin kehittämä mielikuvitus säilyy koko elämän ajan. Siitä alkaa ihmisen luova työ. Lapsuus loppuu, mutta leikki jää ihmisen elämään. Lasten leikkiin tilalle tulevat aikuisten liikepelit. Ne auttavat eri ammattien oppimisessa. Задание 2. Kehittääkö leikki kykyjä? Kyllä, leikki kehittää kykyjä. Kehittääkö leikki hyvän tahtoisuutta? Kehittääkö leikki tiedon halua? Kehittääkö leikki älykkyyttä? Kehittääkö leikki mielikuvitusta? Kehittääkö leikki luonnetta? Задание 3. On todettu. Onko leikki paras kasvattaja? On todettu, että leikki on paras kasvattaja. Muovautuvatko leikin kautta hyvän tahtoisuus ja tiedonhalu? Muovautuvatko leikin kautta älykkyys ja mielikuvitus? Kehittääkö leikki lapsen kykyjä? Muovaako leikki lapsen luonnetta? Säilyykö leikin kehittämä mielikuvitus koko elämän ajan? Alkaako siitä ihmisen luova työ? Jääkö leikki ihmisen elämään? Osa D. Mitä ostat? Ostan kirjaa. Ostan autoa. Ostan kynää. Ostan kukkaa. 9. oppitunti. Урок 9. Osa A. Lähdetkö huomenna kanssamme kesämökille? En tiedä vielä. Miksi? Olen sopinut huomiseksi tapaamisesta ystävieni kanssa. Odotan puhelinsoittoa. Andrei lupasi soittaa ja sanoa, milloin tavataan. Se on tietenkin hyvä asia. Mutta lähipäivinä tarvitsemme sinun apuasi.
Kesämökilläkö? Kyllä. Siellä olisi paljon töitä. Lähtevätkö lapsetkin mökille? Tietenkin. He lähtevät ottamaan aurinkoa. Toivottavasti auttavat samalla vähän. Kastelevat kukkia. Osa B. Sen jälkeen, kun Svetlana ja Vladimir ovat käyneet ystäviensä luona, käyneet näyttelyissä, teatterissa ja elokuvissa, sekä lapset ovat käyneet sirkuksissa, huvipuistossa ja nukkiteatterissa, me kaikki matkustamme kesämökille. Monet moskovalaiset vuokraavat kesämökkejä kaupungin ympäristöstä. Alexander käy tavallisesti kesämökillä vain silloin tällöin. Hänellä on paljon työtä kaupungissa. Kesämökki tarjoaa meille kosketuksen luontoon. Se on juhlaa niin lapsille kuin aikuisillekin. Siellä saa raitista ilmaa, joka on niin terveellistä lasten lapsilleni. Kesämökillä teemme ruumillista työtä, joka puuttuu usein meidän jokapäiväisestä kaupungin elämästämme. Me kaikki ja lapset etenkin tarvitsemme ruumiillista työtä. Lapset matkivat aikuisia kaikessa ja he tekevät mielellään työtä aikuisten mukana. Rakkaus työhön saa alkunsa aina lapsuudesta. Zadanie 2. Olen käynyt näyttelyssä. Mekin olemme käyneet näyttelyssä. Olen käynyt teatterissa. Olen käynyt elokuvissa. Olen käynyt sirkuksessa. Olen käynyt huvipuistossa. Olen käynyt nukketeatterissa. Zadanie 3. Oletko käynyt Moskovassa? En ole käynyt Moskovassa. Oletko käynyt näyttelyssä? Oletko käynyt Bolshoi-teatterissa? Oletko käynyt Leningradissa? Oletko käynyt Moskovan sirkuksessa? Oletko käynyt kaupungin huvipuistossa? Oletko käynyt nukketeatterissa? Zadanie 4. Minä kävin eilen ystävieni luona. Minäkin kävin eilen ystävieni luona. Minä kävin eilen näyttelyssä. Minä kävin eilen teatterissa. Minä kävin eilen sirkuksessa. Minä kävin eilen elokuvissa. Minä kävin eilen veljeni luona. Minä kävin eilen sisareni luona. Zadanie 5. Onko se terveellistä hänelle? Kyllä, se on terveellistä hänelle. Onko se terveellistä pojalle? Onko se terveellistä tytölle? Onko se terveellistä äidille? Onko se terveellistä isälle? Onko se terveellistä lapselle? Zadanie 6. Se on itsestään selvää. Tarjoaako kesämökki kosketuksen luontoon? Se on itsestään selvää, että kesämökki tarjoaa kosketuksen luontoon. Onko se juhlaa niin lapsille kuin aikuisillekin? Saako siellä raitista ilmaa? Onko se terveellistä lapsille? Teemmekö ruumiillista työtä kesämökille? Tarvitsemmeko me ruumiillista työtä? Matkivatko lapset kaikessa aikuisia? Saako rakkaus työhön alkunsa lapsuudesta? Osa C. Maria Petrovna on aivan oikeassa. Meidän aikamme on tieteellisteknisen vallankumouksen ja kosmisten nopeuksien aikaa. Se on kuluttavan elämän rytmin ja stressin aikaa. Meiltä puuttuu usein kosketus luontoon. Tekninen kehitys voi aiheuttaa stressiä. Paras lääke tällöin on ruumiillinen työ ja kosketus luontoon, eikä rauhoittavat pillerit. Kaikki todellakin alkaa lapsuudesta, myös rakkaus työhön. Me sanomme usein lapsille, et saa, älä koske, silloin kuin pitäisi pyytää heitä auttamaan aikuisia. Pitää myös rohkaista heitä työhön,
sekä kehua useammin. Zadanie 2. Onko Aleksandr aina oikeassa? Aleksandr ei ole aina oikeassa. Onko poika aina oikeassa? Onko tyttö aina oikeassa? Onko veli aina oikeassa? Onko sisar aina oikeassa? Onko hän aina oikeassa? Zadanie 3. Aivan oikein. Meidän aikamme on tieteellis-teknisen vallankumouksen aikaa. Aivan oikein. Meidän aikamme on tieteellis-teknisen vallankumouksen aikaa. Meidän aikamme on kosmisten nopeuksien aikaa. Se on kuluttavan elämän rytmin ja stressin aikaa. Meiltä puuttuu usein kosketus luontoon. Tekninen kehitys voi aiheuttaa stressiä. Paras lääke tällöin on ruumiillinen työ ja kosketus luontoon. Kaikki saa alkunsa lapsuudesta, myös rakkaus työhön. Me sanomme usein lapsille, et saa. Pitäisi pyytää lapsia auttamaan aikuisia. Pitää rohkaista lapsia työhön. Osa D. Kenen kirja on? Aleksandrin. Marinan. Pekan. Liisan. 10. oppitunti. Urok 10. Osa A. Onko Sergei? Kyllä, puhelimessa. En tuntenut sinua äänestä. Muistatko, että sovimme tapaamisista tällä viikolla? Muistan kyllä. Halusin juuri soittaa sinulle. Minulla on uusia nauhoja, mutta nauhuri meni rikki. Tule minun luokseni. Olen yksin kotona. Kuunnellaan hyvää musiikkia. Hyvä on. Mihin aikaan voin tulla? Noin 7:00. Sopiiko? Sopii hyvin. Hei, kuulemiin. Osa B. Minusta on mukavaa olla yksin kotona. Kaikki ovat lähteneet kesämökille. Kirjoittaminenkin onnistuu paremmin. Pystyn tekemään työtä vaikka ympäri vuorokauden, niin paljon kuin haluan ja voin. Kukaan ei muistuta minulle, että nyt on päivällisen aika, ettei saa jättää valoja keittiön ja eteiseen, jättää television ääntä ja mennä ajoissa nukkumaan. Kirjoitan mielelläni ilta myöhään. Kuuntelen samalla musiikkia. Aamulla kukaan ei muistuta minulle, että nyt pitää nousta. Se on jo vähän ikävämpää. Olen tosin tottunut heräämään aikaisin, niin että se ei ole mikään suuri ongelma. Aloitan uuden päivän aamuvoimistelulla. Sitten menen lenkille. Muutaman kilometrin lenkki virkistää koko päiväksi. Lenkillä ajatuksetkin juoksevat nopeammin. Lävel. Se soi sitten päässäni koko päivän. Zadanie 2. Olen yksin kotona. Minäkin olen yksin kotona. Pystyn tekemään työtä ympäri vuorokauden. Kirjoitan mielelläni ilta myöhään. Kuuntelen hyvää musiikkia. Olen tottunut heräämään aikaisin. Aloitan päivän aamupoimistelulla. Menen aamulla lenkille. Zadanie 3. Pidätkö musiikista? Kyllä, pidän musiikista. Pidätkö klassisesta musiikista? Pidätkö viihdemusiikista? Pidätkö kansanmusiikista? Pidätkö kamarimusiikista? Pidätkö soitinmusiikista? Pidätkö laulumusiikista? Pidätkö orkesterimusiikista? Zadanie 4. Valitettavasti. Valitettavasti en. Oletko yksin kotona? Valitettavasti en ole. Lähdetkö kesämykille? Pystytkö tekemään työtä ympäri vuorokauden? Voitko kirjoittaa ilta myöhään? Voitko herätä aamulla aikaisin? Aloitatko päivän aamuvoimistelulla? Menetkö aamulla lenkille? Osa C.
Aleksandr pitää musiikista. Se on hyvin tärkeää hänelle. Iso äiti piti huolta Aleksandrin musiikkikasvatuksesta. Hän saattoi pojan pianotunneille musiikkikouluun. Aleksandr itse ei ollut kovin halukas opiskelemaan musiikkia, niin kuin monet pojat hänen iässään. Myöhemmin hän innostui kitaraan. Hän soitti kitaraa joskus salaa mummoltaan. Opiskeluvuosina hän harrasti rockmusiikkia. Hänen ansiotaan oli se, että koko perhe tunsi kuuluisien muusikkojen nimet ja tiesi, mikä yhtye on paras. Niinä vuosina hän kävi joskus isoäidin kanssa sinfoniakonserteissa, mutta hän ei tuntenut vakavaa kiinnostusta klassiseen musiikkiin. Nykyään Aleksandr käy sinfoniakonserteissa yhä enemmän kuuntelee Mozartin ja Mussorgskin, Sibeliuksen ja Stravinskin, Tchaikovskin ja Bachin musiikkia. Klassisen musiikin ymmärtäminen ei ole helppoa. Se vaatii aikaa ja kärsivällisyyttä. Zadanie 2. Soittaako hän pianoa? Hän ei soita pianoa. Soittaako hän kitaraa? Soittaako hän viulua? Soittaako hän hanuria? Soittaako hän balalaikkaa? Soittaako hän selloa? Soittaako hän harppua? Dimitri, sinä tiedät varmaan, pitääkö hän Tchaikovskista. Kyllä, hän pitää Tchaikovskista. Sinä tiedät varmaan, pitääkö hän Mozartista. Sinä tiedät varmaan, pitääkö hän Sibeliuksista. Sinä tiedät varmaan, pitääkö hän Beethovenista. Sinä tiedät varmaan, pitääkö hän Glinkasta. Sinä tiedät varmaan, pitääkö hän Shostakovichista. Sinä tiedät varmaan, pitääkö hän Rahmaninovista. Osa D. Kenen kanssa menit elokuviin? Aleksandrin kanssa. Marinan kanssa. Pekan kanssa. Liisan kanssa. 11. oppitunti. Urok aginutseti. Osa A. Haluan kutsua sinut taidennäyttelyyn. Kiitoksia paljon, mutta ikävä kyllä en voi lähteä. Miksi? Voin huonosti. Vai niin? Eilen olit aivan terve. Eilen kyllä, mutta tänään minulla on kuumetta. Ajattelin, että lähdimme yhdessä. No, minkäs sille voi? Tulen käymään illalla ja kerron näyttelystä. Yritä sillä välin hoitaa itseäsi. Osa B. Tänä aamuna oli vaikea herätä. Päätäni särki, minua vilutti. Oli nuhaa ja yskää. Olikohan se läpivedon syytä? Eilen kirjoitin artikkelia myöhään yöhön. Ikkuna oli auki sekä huoneessa että keittiössä. Kyllä kesälläkin läpiveto voi olla kavalaa. On harmillista sairastaa kesällä. Talvella se on vielä ymmärrettävää. Silloin melkein kaikki vilustuvat. Lapsena sairastin mielelläni. Silloin ei tarvinnut mennä kouluun. Kaikki huolehtivat minusta. Äiti ja isä, veli ja sisko. Olin yleisen huomion keskipisteenä. Tänään on lauantai, vapaa päivä. Jos vointini ei parane päivälliseen mennessä, pitää soittaa poliklinikalle ja kutsua lääkäri kotiin. Lääkäri tulee ja määrää kaikenlaisia tabletteja. Lääkkeitä pitää sitten syödä 3 kertaa päivässä. Mutta jos vointini paranee, en kutsu lääkäriä, vaan menen iltapäivällä kirjastoon. En ole ollutkaan siellä pitkään aikaan. Joka tapauksessa pitää ottaa kuuma suihku ja saada itsensä lämpimäksi. Sitten, kuten sanotaan, ken elää, se näkee. Zadanie 2. Onko sinulla kuumetta? Minulla ei ole kuumetta. Onko sinulla nuhaa? Onko sinulla yskää? Onko sinulla päänsärkyä? Onko sinulla hammassärkyä? Onko sinulla selkäsärkyä? Onko sinulla lihassärkyä?
Задание 3. Sairastaako hän influenssaa? Hän sairastaa influenssaa. Sairastaako hän angiinaa? Sairastaako hän keuhkokuumetta? Sairastaako hän hinkuyskää? Sairastaako hän tuhkarokkoa? Sairastaako hän tulirokkoa? Sairastaako hän verenpainetautia? Задание 4. On ikävää, että hän on sairastunut. On ikävää, että hän on sairastunut. Hänellä on korkea kuume. Hänellä on kova päänsärky. Hänellä on nuha ja yskä. Hänellä on sydänkipuja. Hän voi huonosti. Hän on sairaalassa. Hän paranee hitaasti. Osa C. Jokainen on varmaankin samaa mieltä kuin Alexander, että on harmillista sairastaa kesällä. Ulkona on ihana ilma ja kaikki sukulaiset ovat kesämökillä. Mutta läpiveto on läpivetoa. Jokaisen pitää huolehtia terveydestään. Sitäkin suuremmalla syyllä, kun tavallinen läpivetokin voi johtaa influenssaan. Lääketiede on joskus voimaton influenssaa vastaan. Lääkärit väittävät, että jokainen ihminen sairastaa samaakin tautia eri tavalla. He väittävät myös, että paraneminen riippuu ihmisen luonteesta. Optimistit paranevat kuulemma nopeammin kuin pessimistit. Siinäkin tapauksissa, kun on puhe influenssasta. Tämän lisäksi on todettu, että myös miehet ja naiset sairastavat eri tavalla. Kun mies sairastuu, hän vaatii erityistä huomiota osakseen. Hän luottaa lääkärin lausuntoon ja noudattaa kaikkia määräyksiä. Nainen tekee itse diagnoosinsa. Hänen diagnoosinsa on usein erilainen kuin lääkärin. Joskus hän väittää vastaan, etenkin silloin kun lääkäri on nainen. Nainen ostaa apteekista kaikki lääkkeet, jotka lääkäri on määrännyt, mutta syö vain osan niistä. Nainen pitää yli kaiken omaistensa lääkitsemisestä. Hän seuraa tarkkaan, että lääkkeet nautitaan ajoissa ja että lääkärin määräyksiä noudatetaan. Sellaisia naiset ovat. Jokaisessa naisessa piilee nerokas tohtori. Задание 2. Hän väittää, että onko harmillista sairastaa kesällä? Hän väittää, että on harmillista sairastaa kesällä. Onko läpiveto vaarallista? Sairastaako jokainen ihminen eri tavalla? Paraneeko optimisti nopeammin kuin pessimisti? Sairastavatko miehet ja naiset eri tavalla? Luottaako mies lääkärin lausuntoon? Noudattaako mies kaikkia määräyksiä? Tekeekö nainen itse diagnoosinsa? Pitääkö nainen omaistensa lääkitsemisestä? Piileekö jokaisessa naisessa nerokas tohtori?